Periaatteessa siinä vaiheessa on hyvä lähteä lääkäriin, kun lapsi tosiaan kastelee säännönmukaisesti vähintään sen 2-3 kertaa viikossa. Ja todella jo aikaisemminkin, jos vähän pienemmälläkin kastelumäärällä, jos se tuottaa tosiaan haittaa perheelle reilusti ja myöskin sitten lapselle on semmoisia haitan tunteita jo ihan selvästi. Periaatteessa lääkärissä katsotaan nämä esitiedot. Kysellään tämä perinnöllinen taipumus. Mehän tiedetään, että tässä on vahva perinnöllinen taipumus. Jos jompikumpi vanhempi on yökastelija, niin on 20% todennäköisyys, että lapsi kastelee. Jos molemmat vanhemmat ovat olleet yökastelijoita, niin on 40% todennäköisyys, että lapsi kastelee. Eli tällä esitiedolla vähän seulotaan tätä tilannetta. Ainoa tutkimus, mitä oikeastaan säännönmukaisesti tarvitaan, on virtsanäyte. Siinä pyritään poissulkemaan mahdolliset tulehdustilanteet siellä virtsateissä ja myös orastava diabetes, koska diabeteksessä virtsamäärät lisääntyy ja siten yökastelukin voi tulla esille. Tällainen yksi asia, mikä myös pyritään poissulkemaan lääkärin tutkimuksessa, on ummetustilanne. Me tiedetään, että jos lapsella on ummetusta, se lisää sekä päiväaikaista että myös yökastelua. Mutta periaatteessa peruslääkärin tutkimus ja virtsanäyte yleensä riittävät. Suurempia tutkimuksia ei tarvita.